Et mä oon tosiaan nyt ollut 1,5 vuotta työttömänä ja toivottavasti syksyllä sit pääsee johonkin. Ja sitten ehkä koulun ohella pääsee tai oppisopimuksella pääsee sinne kouluun sit ja se olisi mun unelma tällä hetkellä vaihtaa alaa. Ja... Mutta mäkin olen tarvinnut aika paljon apua. Mä oon käynyt esimerkiksi ohjaamosta. Mä sain tämän kirkkotoripaikan. Mä menin sinne, että mitä mä teen. Mä haluan tehdä töitä, jotta mä saan rahaa. Mutta ei niin kuin oo mitään. Ja sitten hän totesi, että tykkääksä olla kirkkotorilla. Niin mä menin sinne heti seuraavan päivän töihin. Et siellä toimii kaikki tosi nopeasti. Ja mä oon tyytyväinen, että Turussa on tämmöisiä paikkoja. Kaikki ei kyllä tiedä siitä, mutta mä oon saavuttanut tosi paljon.